3, 2, 1. Aja, 120. Vasen täys, yli, pitkä, 70. Vasen 5, 40. Oikein 4, yli, 100. Oikein 4, pitkä, kapenee, älä, 30. Oikein 5, yli, 30. Vasen 5, 120. Vasen täys, 60. Vasen 6, yli, 80. Vasen 5, yli. Heti, oikein täys, 60. Keskeltä, yli, 80. Huomio, keskeltä, yli, heti, oikein 4, pitkä, kapenee, 30. Vasen täys, pitkä, 80. Vasen 4, kapenee, 300. Keskeltä, yli ja keskeltä, yli, 100. Vasen 6, vamppu, 30. Oikein 5, 80. Oikein 4, yli, 80. Vasen 5, yli. Ja vasen täys, yli, 40. Vasen 5, kapenee. Ja oikein 6, kirraa, pitkä, kapenee. Ja vasen 4, yli, älä, 70. Oikein 5, 50. Oikein 4, 40. Vasen 4, 60. Vasen 3, yli. Ja vasen 4, 30. Vasen 4. Heti, oikein 5, yli, pitkä, 60. Oikein 5, yli, 30. Vasen 4, kapenee, 50. Huomio, oikein 4, yli, kapenee, 40. Vasen 6, ja oikein 5, yli, 200. Oikein täys. Heti, vasen täys, 60. Oikein täys, 80. Vasen täys, kirraa, pitkä, kapenee, 50. Vasen 4, yli, kapenee. Ja oikein 4, yli, ja oikein 6, 50. Oikein 6, yli, 60. Vasen täys, yli, 140. Oikein 5, 80. Vasen 4, yli, 40. Vasen 5, yli, pitkä, 40. Huomio, oikein 5. Ja oikein 3, kapenee, älä, ja vasen 3. Ja oikein 5, yli. Ja vasen 6, 50. Oikein täys. Ja vasen 4, yli, 100. Oikein 4, heti, vasen 5, 50. Vasen täys. Huomio, 40. Vasen 2. Ja oikein 4. Ja vasen 5, yli, 50. Oikein 5, yli, pitkä. Ja vasen 5. Ja oikein 4. Ja vasen 6, 40. Vasen 3, 70. Oikein täys. Maali.